Siitä se lähtee, rangaistuslaukauskilpailu. Ensimmäinen ampuja Rokilta on Joonas Säärelä. Katsotaan mitä Säärelä tekee. Ja pleksit paukkuu. Sitten lähtee KKP:ltä vauhtiin Juntunen. Mitä keksii Juntunen? Loistava harhautus, mutta kiekko sivurautaan. Edelleen ensimmäisten ampujen jälkeen 0-0. Minkälaisen kanin vetää hatustaan taikuri Kaarela? Nyt tulee Elias, katsoo rauhassa ja kiekko maaliin! Kaunis maali Elias Kaarelalta, tätä sopii odottaa. 1-0 Rokille. KKP:n seuraava ampuja, toinen ampuja Roki ottaa 1-0. Veto ja kiekko komeasti häkkiin. Toisten vetäjien jälkeen rankkarikisa tasan 1-1. Onko edessä ratkaisevat kolmannet vetäjät vai tarvitaanko lisää? Se on Sami Karjalainen, joka on Rokin kolmas ampuja. Mitä Sami tekee? Kiekko ohi! KKP:lla paikka ratkaista kolmas vetäjä, jos tekee maalin. KKP voittaa tämän ottelun ja ei tee! Eskelinen ryöstää ja peli jatkuu. Sitten lähdetään menemään äkkikuolemalla. Periaatteella KKP ampuu ensin kiekko rimaan. Tuomari levittää kätensä, ei maalia. Ja se on Sami Karjalainen, joka tulee ampumaan. Katsotaan ratkaiseeko Karjalainen. Tulee nätisti kiekko maaliin! Sami Karjalainen ja Roki ottaa arvokkaat 2 pistettä Jäälin jäähallista. Loistava taistelu. Loppulukemat ovat Rokille rankkareiden jälkeen 4-5.